No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Ja perinteisesti vierasjoukkojen valmentaja edessä joo, kiitoksia. Oman joukkueen pelistä on tyytyväinen käytännössä pelin lähtöön. Sitten vähän varmaan vastustaja paransi omaa pelaamista siinä ensimmäisen erän loppupuolella. Ehkä vähän itse päästettiin irti siitä pelistä, mutta tultiin kyllä hyvin siihen ensimmäiseen erään. Ja siinä mun mielestä oli vähän niin kuin juonta koko illalle. Ja kaksi jälkimmäistä erää, niin meille iso teema illalle oli lähteä pelaamaan tiivistä hyvää puolustuspeliä ja kyllä 5-5 pelin paikat, niin keukalla oli kyllä ihan yhden käden sormilla laskettavissa sitten kahdessa viimeisessä erässä. Ja erittäin tyytyväinen on tuohon joukkueen viimeiseen 5-3 peliin. Peli oli kuitenkin ratkennut siinä hetkessä ja oltiin pitkä pätkä siinä 3-5 vastaan. Ja laitettiin roppaa likoon ja ne on isoja arvoja joukkueeseen. Ja tietysti se, että otettiin taas iso jäähy, niin se on sitten taas vastoin niitä joukkueen arvoja, että siitä täytyy käydä taas huomenna keskustelu, mutta kokonaisuutena niin kyllä mun mielestä tänään oikea joukkue vei 3 pistettä tästä taistelusta mukanaan. No niin, ja kotijoukkueen valmentaja. Joo, täytyy sanoa, että ei muuta kuin hattu pois päästä vastustajan suoritukselle, että erittäin kurjalainen ja työntelijäsryhmä oli vastassa. Tämänhetkisessä tilanteessa niin voi olla ihan sama, miten olet pelattu, niin olisi tullut selkään tänään. Että oli todella hyvä liike ja niin kuin oli heillä teema, niin tiivis viisikon puolustaminen. Ja tietysti samaan hengenvetoon täytyy sanoa, että ei kyllä varmasti me ei pystytty vielä tämänkään hetkiseen parhaampaamme. Siinä on sitten meillä jokaisella täytyy miettiä, että mennään ja kurkistetaan peiliin ja katsotaan, mitä sieltä tulee vastaan. Että jokainen täytyy katsoa niin valmentaja kuin pelaajatkin, että mitä voidaan tehdä paremmin ja valmistautumisessa ja muussa. Mutta ennen kaikkea sitten tietysti ottaa ne välineet, mitä tästä saadaan ja tehdä töitä sitten tulevaisuutta kohtaan. Mutta niin kuin sanoin, niin erittäin hieno esitys vastustajalta niin kokonaisuudessaan, että ei voi tänään ole muuta sanoa. No niin, ja onko lehdistöllä kysyttävää? Tuomarin linja on tänä päivänä herättänyt keskustelua niin liigassa kuin varmaan Mestiksessäkin. Ei no. Mitä mieltä olet tämän päivän tuomarin linjasta? No, minun mielestä ei ollut mitään valittaa, en mä lähtisi valittaa. Kyllä me oltiin ainakin niin paljon jäljessä jalalla, että sen takia jouduttiin rikkoon ja ihan liikaa mailoja oli. Että vaikka olisi palkannut 2 lisää, niin en olisi valittanut vastaan. Että kyllä se täytyy sanoa, että jalalla jäätiin niin paljon, että sitten ehkä siitä johtuen sitten mailalla jouduttiin ottaa. Mulla ei ole ainakaan mitään valittamista siinä. Joo, ei mun mielestä tämä niin kuin on monessa yhteydessä korostanut sitä, että pelillehän tätä yritetään tehdä nyt ja poistaa niitä mailarikkeitä ja mun mielestä silloin kun siinä onnistutaan, niin silloin pelinimeltä jääkiekko on voittaja siinä ja tässä hetkessä varmaan on jonkun verran sitä, että pelaajilla on totuttautumista siihen. Se on mun mielestä se prosessi, mitä pelaajat tarvii. Ja varmasti sitten, kun pelejä tässä syksyn mittaan enemmän tulee, niin varmaan se tuomareillakin sitten se semmoinen balanssi löytyy, että sitten taas pelaajat ja tuomarit tekee yhteistyötä tuolla jäällä. Mutta kyllä tällä hetkellä kyllä yhdyn ihan täysin tuohon kollega näkemykseen, että ei mitään valittamista. Että näin kun alku otetaan ne pois, niin siitä vielä hyvä heiluu kauden mittaan sitten tuon pelin kehittymisen ja parantumisen osalta. Eli jos se jäähyttyi siitä, että me oltiin jälkitakajalalla tuolla liikkeelle, niin sillä, että me ei ole totuttautettu verran. Ei, Lempäälässä taisi olla 1 tai 2 kakkosta. Että kyllä se oli siitä, että en tiedä, oliko sitten kolmas peli, ettei vaan yksinkertaisesti riittänyt vielä
bensan näin kovaa tasoisiin pelejä, temposiin peleihin, mutta tässä oli selkeästi kovin tempo, mitä on ollut edessäkään pelissä tähän mennessä. Että me ei tänään siihen, niin kuin sanoin, niin todennäköisesti tänään, vaikka olisi tehty mitään, niin me ei oltaisi kerätty tuohon mukaan. Että kyllä meillä on iso, todella iso sarka tässä on vielä edessä, että me saadaan meidän perustaso, niin sanottu rutiinitaso, niin korkeammalta. Että tällä hetkellä joudutaan hakkaa aika rajoittajalla, että pysytään mukana, mutta se tulee kyllä sieltä ihan varmasti, kun harjoitellaan ja saadaan porukkaa tiiviimmäksi ja koko ajan mennään niin kuin peliltä varmasti sitten eteenpäin. Mutta välillä tulee näitä ja näistä pitää kaivaa se oppi sitten. Onko muita kysymyksiä? Jos ei, niin päätetään merkitystä. Kiitoksia.